Karjalan piirakka. Tuo kauneudessaan lähes runollinen syötävä on löytänyt tiensä lähes jokaiseen kolkkaan Suomessa. Mutta meillä Karjalassa sitä osataan arvostaa ehkä eniten. Tyttärien kanssa leivottiin, niin kuin joka jouluksi, noin 200-250 Karjalan piirakkaa ja kokkikollega kysäsi, että mihinkä niin paljon piirakoita tarvitsee. Huomaa, että ei ole karjalaisia sukujuuria hänellä, mutta ehkä vain karjalaiset voi ymmärtää, että mihin tarvitaan niin paljon piirakoita. Mietitäänpäs. Ja katsotaan, että mitenkä tuo Karjalan piirakka oikein valmistuu. Kaikki alkaa riisipuuron tekemisellä. Litra vettä ja laitetaan koko kilon pussi riisiä. Siinä on noin 11 desiä riisiä. Sekoitetaan ja keitetään niin, että tuo vesimäärä imeytyy sitten tuohon riisiin. Kun vesi on imeytynyt riisiin, lisätään 4 litraa vettä, eli meillä on yhteensä nyt 5 litraa vettä. Keitetään noin 40 minuuttia miedolla lämmöllä. Karjalan piirakoita voi syödä ihan paljaltaan. Niitä voi syödä voin kanssa sillensä napostella. Voi niitä ottaa sitten vaikka kananmunan kanssa Karjalan piirakoita. Sittenhän niitä pystyy ihan syömään vaikka nakkien kanssa. Karjalan piirakat on hyviä. Ja Karjalan piirakoita voi myöskin ottaa vaikka tuota pystyyn tuo pystyy. Noin. Karjalan piirakoita voi sitten ihan vaikka välipalana ottaa. Niitä voi ottaa vaikka iltapalaksi Karjalan piirakkaa. Ja Karjalan piirakka käy hyvin vaikka keiton kanssa sitten syödä. Karjalan piirakka aivan mahtavaa vaikka ottaa pienellä semmoisella lohipalasella. Vaikka keitettyä lohta siihen päälle. Karjalan piirakkaa voi syödä niin monella eri tavalla. Kun puuro alkaa olla puuromaista, niin lisätään kuohukermaa. Eli minä lisäsin tähän litran verran kuohukermaa. Paljon helpompi oli kantaa kotiin 1 litra kuohukermaa, kun että olisi kantanut 5 litraa punaista maitoa. Tuli muuten edullisemmaksikin vielä tuolla tavalla tuo riisipuuron tekeminen. Eikä maussa hävinnyt kyllä yhtään. Ja noista navettaliköreistä kannattaa kaataa sitten ihan kaikki tuolta. Pestä seinämät vedelle ja kaataa nekin. Ja sekoitetaan kerma tuonne joukkoon tasaisesti. Sitten on suolauksen vuoro. Puuro vaatii yllättävän paljon suolaa. Vaikea on edes laittaa liikaa suolaa, mutta kannattaa maistaa välillä ja tarpeen vaatiessa sitten lisätä. Ja ehkä jättää vähän tuimaksi tuo, eli vähän vähäsuolaiseksi mieluummin, koska sen voi sitten vielä suolata tuota syöntivaiheessa. Ja Karjalan piirakka vaikka iltakahvin kanssa. Sehän käypi älyttömän hyvin sekin. On niin sitten, jos Karjalan piirakan päälle laittaa pelkästään vaikka ihan vaan sipaisee vähän voita, niin se on kyllä hyvä. Karjalan piirakka suklaan kanssa Karjalan piirakka en muuten ole maistanut, mutta melko varmasti olisi hyvä sekin. Joo. Karjalan piirakan päälle voi laittaa yrttejä vähän sen ja syö sellaisenaan.
karjalanpirkka jauhelihamurekkeen kanssa. Se käy kyllä tosi hyvin lihapullien kanssa. Aivan mainiota. Karjalanpirkka maitokahvin kanssa. Älyttömän hyvä. Karjalanpirkka pelkän maidon kanssa. Se vasta onkin hyvä, kylmän maidon kanssa lämmin karjalanpiirakka. Karjalanpiirakka kinkku rullan kanssa. Voi että, se on hyvä. Karjalanpiirakka karjalan paistin kanssa. Voi. Karjalanpiirakka jauhelihakastikkeessa. Älyttömän hyvä. Tein tuon riisipuuron edellisenä päivänä ja se jäykistyy aika tönköksi, jankiksi, niin nyt se pitää notkistaa. Ja missään nimessä karjalanpiirakoihin ei pidä notkistaa kylmällä maidolla. Jos haluat maidolla sen notkistaa, niin se maito pitää keittää siihen. Mutta kananmuna käy tosi hyvin notkistamiseen. Se ei anna siihen mitään makuja, eikä se rupee kuohumaan sitten siellä uunissa, niin kuin maito tekisi. Pikkusen suolaa piti lisätä tuohon vielä. Karjalanpiirakka mantelilikörin kanssa, se käy tosi hyvin. Karjalanpiirakka sitten vähän väkevämmä, vaikka niin kanssa. Karjalanpiirakka ja tuopillinen olutta. Kesäinen karjalanpiirakka Martta kahviossa Joensuun torilla kuuman kahvikupposen kanssa. Ai, se on unelmaa. Karjalanpiirakan päälle, kun pikkusen ripottelee suolaa, niin oi että, aivan ihana. Karjalanpiirakka ihan tuommoisen jonkun smetanan kanssa käypi muuten tosi hyvin. Perinteinen herkku on karjalanpiirakkaa, graavilohta, kananmunan siivuja, siihen tillin oksa. Oi. Kyllä se on hyvää. Karjalanpiirakka käy sitten ihan juhlapöytään. Iso vatillinen karjalanpiirakoita. Se maistuu kaikille. Ne loppuu ensimmäisenä aina sieltä. Karjalanpiirakat ja pieni nokare siihen sulatejuustoa. Ripotella sitä siihen, niin oi. Karjalanpiirakat rahejuuston kanssa. Oi, nami. Karjalanpiirakka kotlermakkaralla. Se on kyllä hyvä. Karjalanpiirakka ihan karjalanpiirakkana. Sitten on vuorossa taikina. Eli ruisjauhoa 6 desiä, 4 desiä vehnäjauhoa. Tuo vehnäjauho on tuommoinen optio tuossa, mutta itse tykkään tehdä vehnäjauholla. Pari teelusikallista suolaa ja sitten öljyä tulee 3 tai 4 ruokalusikallista ja vettä 4 desiä. Sitten se ei ole kuin semmoista hitommoista vaivaamista. Sitä ei tarvi sitkoa tuohon saada sen kummemmin, eli kun se saadaan taikina sekaisin ja semmoiseksi tasaiseksi pötkyläksi, niin se riittää. Noin helppo on taikinan teko. Karjalanpiirakan päälle laittaa suolakurkkupalasia. Tai sitten karjalanpiirakkaa ja ihan normaalia tuorekurkkua siihen viipaloihin. Karjalanpiirakka tomaatin kanssa. Vallan mainiota. Karjalanpiirakka kesäkurpitsan siivujen kanssa. Käy muuten hyvin sekin. Karjalanpiirakan päälle pikkusen laittaa ripatta aromisuolaa. Nami. Karjalanpiirakka sitten ihan vaikka, no menkääpäs työ nyt siitä.
Sitten se on tuota piirakan tekemistä tuntitolkulla. Eli jauhotettu lauta. Mulla on noin leikkuulaudat tuossa ja piirakka puolikalla pyöritellään. Se pyörii ihan itsestään. Kahtokaa, minun vanhempi tytär osaa tuon, että tuo piirakan kuori tuossa pyörii ihan niin kuin se olisi noituutta. Ja sitten rypytys. Jokainen rypyttää sen ihan oman mallin mukaisesti ja tekee oman kokoiset piirakat, minkälaista tykkää. Sitten minun taidon näyte tuon. Minä pyörittelin tuon myöskin tuolla piirakkapuolikalla tuon kuoren ja sitten rypytys omin pikkusormin taidon näyte siinä. Ei niiden tarvitse kauniita olla, ne on älyttömän hyviä. Siinäpä sitä on meidän urakoimisen tulosta nytten. Muutama tunti tehtiin. Siellä on, sitten tuossa on vielä tuolla piirakoita ja vielä meillä on yksi pellinen tuolla uunissa tulossa. Että hyvin niitä tuli, kyllä nämä joulun yli pärjää. Jei! Ai niin, ja tässä on nämä syöntipiirakat nytten, ne on voideltu jo. Joo, otanpas yhden piirakan siitä. Nami nami. Karjalan piirakka ja keksejä. Ai se on kyllä hyvä. Karjalan piirakka. Ihan vaikka talvisen keiton ohessa leiväasemasta. Käy makkarakeiton kanssa, käy lihakeiton kanssa. Karjalan piirakka käy älyttömän hyvin myöskin vaikka sosekeiton kanssa. Karjalan piirakkaa ja makaronilaatikko. Oi, yhdessä käy tosi hyvin. Karjalan piirakkaa yöpalana. Ja karjalan piirakkaa sitten joulukinkun kanssa. Ja karjalan piirakkaa joulukalkkunan kanssa. Siinäpä ne oikeastaan onkin. Mutta aika monta käyttötarkoitusta on karjalan piirakalla. Joo. Hyvää yötä.